Mun nimi on Mira ja mä toimin Senior People Care Partner -nimikkeellä. Mä oon työskennellyt 5 eri hallinnollisessa positiossa. Ne on ollut kaikki hyvin erilaisia positioita. Ei oikeastaan ole tyypillistä työpäivää. Päivät vaihtelee tosi paljon, mutta mitä mä teen joka päivä on se, että mä yritän vähän katsoa mun aikataulua päivälle ja viikolle eteenpäin ja pikkasen suunnitella mun työtä. Ja päivien ja viikkojen aikana mä työskentelen paljon meidän esihenkilöiden ja työntekijöiden kanssa ja yritän auttaa heitä henkilöstöhallinnollisissa asioissa. Usko itseesi. Usko sun uramahdollisuuksiin, koska mä uskon, että ihan kaikki on mahdollista, kunhan sä itse oot vaan halukas oppimaan ja kehittämään itseäsi ja tekemään töitä sen uran eteen. Nokiasta yrityksenä mä koen syvää ylpeyttä joka ikinen aamu, kun mä tuun tänne töihin ja mä näen Nokian logon tuossa aulassa. Mun mielestä me tehdään tosi hienoa teknologiaa täällä, se on tosi vaikuttavaa ja mä oon myös ylpeä siitä, että miten me pidetään huolta meidän ihmisistä. Just se vaihtelevuus ja se, että me toimitaan niin sellaisessa muuttuvassa maailmassa, kaikki muuttuu koko ajan, se antaa hirveästi mahdollisuuksia oppia ja kehittyä. Ja sen takia myös mun uralla mulla on ollut tosi erilaisia positioita, koska kaikki muuttuu ja täällä on niin paljon mahdollisuuksia kehittää itteensä. Mä oon opiskellut alun perin liiketaloutta, eli mä oon aloittanut markkinoinnilla ja sitten opiskellut yrittäjyyttä. Ja tässä Nokia-uran aikana niin mä oon yrittänyt mahdollisimman paljon käyttää hyväkseni meidän Nokian tosi hyviä kouluttautumismahdollisuuksia, eli meillä on tosi paljon kaikkia kursseja ja koulutuksia, mitä me voidaan täällä talon sisällä tehdä, niin yritän niitä tehdä mahdollisimman paljon. Uskollinen, hauska ja hyvä kuuntelija. Uskollinen, hauska ja rohkea. Koko mun Nokia-uran aikana mä oon kokenut, että ihmiset, kenen kanssa mä teen töitä ja myös Nokia-yrityksenä, on kohdellut mua kunnioittaen ja mä oon kokenut olevani arvostettu aina. Se on niin kuin pysynyt ihan koko uran ajan. Ja mitä nyt on niin kuin muuttunut on se, että vielä enemmän panostetaan ihmisiin ja siihen, että ihmiset on oikeasti kaiken keskiössä, mitä me täällä tehdään. Tule meille töihin. Tämä on ihana työpaikka ja täällä on tosi paljon mahdollisuuksia oppia ja kehittyä. Mä rakastan avantouintia.